Ravintolan kokki näkee ruokaa vain työaikanaan, syömisen hoitavat asiakkaat. Ravintolan kokki on moniajon mestari. Kaikki aterian komponentit löytävät paikkansa lautaselle juuri oikeaan aikaan, ja asiakas saa eteensä mielikuvituksekkaan, maukkaan ja teknisesti taidokkaan kokonaisuuden. Kokki pelaa muun ravintolahenkilökunnan kanssa saumattomasti yhteen ja tuottaa tasalaatuisia ruoka-annoksia muuttuvista tilanteista huolimatta. Pirjosen sanoi. Ravintolan kokki, keittiöpäällikkö kautta mestarisarjan nimikkosponsorina toimii Atria ja kutsutaan lavalle myyntijohtaja Kim Westerling. Aplodit loppu kesken. Annetaan uudet. Kim, ravintolassa syöminen on kovassa kasvussa. Minkälaisia asioita ihmiset ennen kaikkea arvostavat? Ihmiset arvostaa enemmän määrin nykyään niin kuin kotimaista ruokaa ja suomalaista ruokaa. Ja se on niin kuin hieno asia. Suomalainen ruoka on maailman parasta ruokaa. Ja me on huomattu esimerkiksi Atrialla se, että Atrian suomalainen nurmella ruokittu naudanliha on voittanut jo 2 kertaa maailman parhaan pihvin palkinnon. Se on just niin, ja Atrian liha on aina kotimaista. Nyt on aika ottaa finalistit lavalle, ja he ovat nämä. Mari Seppälä, Scandic Julia, Turku. Heidi Sovelius, Yes, yes, yes. NoHo Partners, Helsinki. Niko Tähti, Savoy, Financer Group, Helsinki. Kerro vaan voittaja. Ravintolan kokkisarjan voittaja on Heidi Sovelius. Kiitos. Kiitos Otto. Kiitos Linnea Vihonen, Ari Ruoho, Sami Rekola, Sauli Kemppainen. Teidän oppeja ja neuvoja noudattaen jatketaan päivä kerrallaan. Kiitos. Valtavasti onnea, Heidi.